Ilkka, sinut tunnetaan tänä päivänä voimailulajeista ja näistä vahvin mieskilpailuista. Mutta turkulaiset 50-vuotiaat miehet tänä päivänä niin muistavat sinut kyllä muistakin lajeista. No joo, sä varmaan tarkoitat kuule tätä hiihtouraa, mitä mä aloittelin silloin nuorempana 15-vuotiaana jo. Ja kato, hiihto lähti siitäkin liikkeelle tuo Hirvesalossa, kun asuttiin siellä Jumalan seljän takana ja ei ollut oikein mitään semmoista muuta tekemistä. Eli löit palikat jalkaa ja lähdit iltaisin tuonne maantiereunaan suksien kanssa. No mistä tämä melonta sitten tuli kuvioihin mukaan ja miten kauan sieltä hiihtoa yleensä harrastit? No kuule, melontahomma tuli oikeastaan tämän hiihdon ohella siitä, että kun mä sain tästä hiihdosta pirun hyvän pohjakunnon ja sitten asusin ihan merenrannalla, et ei ollut 100 metrin rantaa. Ja siinä iltaisin aina, kato, kun Tukholman laiva niin meni siitä, se oli ainoa laiva, mikä meni 7 aikaa sitten Pikisaaren ohitte. Niin mä otin jonkun paatin tapaisen ja menin sinne aaltoihin vähän perskyttelemään ja sitten sai vahingossa siitä semmoisen paha faneri, ei sitä kanotiksi voi sanoa, mutta joku kanotin tapainen ruuhi ja siitä rupesi pikkuhiljaa menemään se homma eteenpäin. Oli ensimmäiset kilpailut, ne oli nuorten SM-kilpailut, se oli alle 17-vuotiaiden sarja, kun ei ollut muuta sarjaa. Mä menin Tampereelle toisten mukaan ja silloin liikuttiin kuorma-auton lavalla ja siellä oli paha teline, missä kanotit sit hölskysi ja menin koittamaan sinne, mutta ensimmäinen kilpailu oli semmoinen, että mä melosin ohi maalilipu, eli mun hylättiin. Suomen mestaruksi mulla on henkilökohtaisia 40. Oi. Ja sitten on vielä nuorten mestaruksi siihen lisää, mutta en mä siitä laske miksikään. Että nämä yleisen sarjan Suomen mestaruudet vaan. Ja sitten on 3 pohjoismaiden mestaruut siinä. No entäs tämmöisiä kansainvälisiä kilpailuja, niiden edustuksia? Niitähän sulla on myöskin aika tukku. Kuule, niitä on 4 olympiakisat on ja siellä on 5. ja Meksikossa on siitä paras saavutus. Sitten on MM-kilpailus on useampi, 5. ja finaalis. Mutta Suomessa ei niitä miksikään katsotaan, jos sä olet 5. finaalis, niin se on 50 vissiin, että ehkä se on lajikohtainen arvostus siinä. Siinä vaiheessa, kun sä sitten lopettelit tätä aktiiviuraasi melonnan osalta, niin tuliko siirtyminen välittömästi sitten tänne voimailun puolelle vai? Kuule, 76, kun tultiin Montrealista, niin silloin mun rupesi oma paino nousemaan. Ensin se meni tuonne 85 ja 95 ja siinä vaan rupesi sitten kroppa paisumaan ja sitten mielenkiinto pikkuhiljaa tuli siitä, jos rupesi kroppaas kehittämään, kato, kun aina kun katselee noita entisen kreikkalaisia ihmisiä, niin tykkää, että siinä on semmoinen ihanne ja sitten mä ajattelin, että mäkin koitan, että kun fyysinen kunto on hyvä, niin jos pystyisi lihakseen rakentamaan jollain tavalla. 2 vuotta mulla meni 76 jälkeen, että mä hiukan lenkkeilin ja tein pikkasen voimailuhommaa, mutta sitten mä rupesin innokkaammin siitä rautojen kanssa vääntelemään. Ja tuloksia alkoi tulla. Sullahan näitä, kun mä sanoisin, voimanoston mestaruuksia, titteleitä. Aikamoinen määrä myös. Mulla on kuule 3 Suomen mestaruutta superraskaassarjassa voimanostossa ja sitten on 1 Pohjoismaiden mestaruus. Ja sitten on läänimestaruuksia ja kaiken näköisiä kilpailusaavutuksia siinä. MM-kilpailuissa mä en ollut voimanostossa koskaan mukana, kun ei mun tuttuja matkustaminen sillä tavalla tuohon Ruotsiin tai Pohjoismaihin kiinnostanut, kun mä olen niissä monta kertaa ollut jo. No mitä sitten, mikä sun käsityksessä on tänä päivänä tällaista voimailulajasta? Onko se edelleen tänä päivänä puhutaan vain ja ainoastaan penkkipunneruksesta ja maastavedosta ja niin edelleen vai onko se nyt aktiivisesti suuntautumassa jollekin muuhun? Kuulee ensinnäkin näistä penkkipunneruksesta, niin siitä on aina puhuttu Suomessa, kun jos voimanosto harrastaa, niin ensimmäinen kysymys, että paljonko otat penkkiä? Näin on. No niin kukka ei kysy niin paljon maastavedosta, vaikka sä vedät 350 maasta, 370, 400kin.
se ihmistä oikeastaan niin sillä tavalla hätkähdytä, mutta kun sä sanot, että mä otan 250 kiloa penkkipunnerusta, niin se hätkähdyttää sillä tavalla, niin kuin, että en tiedä, ehkä sitä harrastetaan voimalupia edes 90% ja sitten näitä muita liikkeitä vain 10%. Podaus ja voimanosto täytyy niin kuin erittää sillä tavalla toisistaan, että podaaja pyrkii tuomaan niin kuin lihaksensa näkyviin ja se on tasaisuudelle, että se on tasainen niin kuin kantapäästä päälakeen saakka. Kaikki lihakset on tasapainoisia toisiinsa nähden. Ja voimanostaja taas pyrkii saamaan mahdollisimman suuret rautamäärät 3 eri nostomuodolla. Mutta molemmista täytyy harjoitella valtavasti. Ja podaajaharjoitus poikkeaa siitä, että siinä on vielä niin valtava se ruokavalio. Mutta kyllä molemmissa lajeissa niin täytyy itsestäsi tykätä, että pystyy ne tekemään. Ja sitten katos, niin eikö se ole itse edes kohentamista, niin kuin naisetkin tekee, kun ne leikkaa itseänsä. Mainitsit äsken ruokavalion, entä lisäravinteet, entä nämä paljon puhutut anabolit tai testosteronit? Käytetäänkö niitä enemmän? Proteiinia käytetään ja lisäravinteja muitakin, mutta ei tänä päivänä enää näitä käytetä, näitä äsken mainitsemiasi hommia, koska täällä on niin tarkat testit, että niitä käytettiin kuitenkin aikana. Ehkä ulkomaille, ei Suomessa olikin paljon semmoisia käytetty. Mä olen 43-vuotias ja koskaan mulla ei ole sattunut oikeastaan minkäännäköistä vikaa, ei pienintäkään. Ainoa Nitsassa sattui se yksi vuosi takaperin. Mitä siellä Nitsassa tapahtui? Kuule, Nitsassa tapahtui semmonen, että tää liike, missä mun sattuisi tää onnettomuus, mikä vasemman käden hauisias kiinni kestää irtos, niin mä en ollut koskaan elämässäni autoa kääntänyt nurin. Ja silloin mä harjoittelin siinä lämmittelytilaisuudessa ja sitten tuntuisi, että kaikki on hyvin ja mä sanoisin kaverilleni siihen, että mä heitän tosta nurin ja nappaisin sieltä alareunasta autoa helmasta kiinni, koska siellä ei ollut mitään kahvoja. Ja siellä sattuisi olemaan paksu kurakerros ja mä repäisin maksimivoimalla siitä ja sormet irtosi ja siitä aiheutui sitten, että vasemman käden hauis irtosi kiinni. Se meni olkapäähän ja siihen tuli sellainen kuoppa tuon hauislihaksen kohdalla ja semmoinen kipu, että mennäs perseelles mennä. Se oli järkyttävää. Mä en sitä todellisuutta silloin tietänytkään ennen jälkeenpäin vasta. Kato, kun Ilkka soitti tänne kotiin, mä istuin tuossa nojatuolissa ja mä ihmettelin, että kuin puhelinluuri putosi väliin Ilkan kädestä. Ja sit vasta kun hän tuli sieltä reissulta, niin kävi selville, että tosiaan että se käsi oli niin kipeä, että puhelinluuri ei pysynyt kädessä. Niin sen jälkeen vasta se oli siis niin järkyttävää, että sen jälkeen mä ajattelin, että ei tästä tule mitään. Ja Ilkan lääkärikaveri sanoi näin, että se ei koskaan tule nostamaan enää painoja. Ja mä olin yksin täällä kotona, juttelin Hannun kanssa puhelimessa ja Ilkka tuli Tomin harjoituksista kotiin. Niin mä itkin tuossa sohvalla niin paljon, mä itkin, mutta sitten kun ovi aukesi, niin mä huusin, että älkää peljestykää, että ei mulla ole mitään tapahtunut. Mutta mä itkin sitä Hannun sanontaa. Kun Hannu sanoi mun suoraan, että hän sanoi sun suoraan nyt, että Ilkka ei koskaan enää nosta painoa. Monta kertaa pyörisi mielessä, että onko tämä nyt kaiken loppu, mutta kuitenkin jossain pilkotti sitten taas kato siellä alitajunnassa, että ei tämä voi olla se elämä loppu. Että yritetään vielä kuitenkin sitten jatkaa ja sitten kun mä sain sen kipsin sain pois kädestäni, niin mä rupesin taas salilla käymään ja
kyllä se ihmeellistä oli, kun tyhjä tanko, mikä painoi 20 kiloa, niin en mä saanut sitä penkkipunneruksella. Ja kuitenkin mä olen penkiltä paras ollut 260 kiloa ja merkistä 250. Et siinä vaiheessa, kun mä menin siihen ja rupesin työntämään 20 kilon tankoa, niin mä ajattelin, että olen mä heikko. Ilkka on niin kunnianhimoinen ja sisukas, että se meni multa ihan niin kuin, se oli mulla itsestäänselvyys, että se ei hetkeskään jää pois salilta. Se meni salaa jo multa, että mä en edes tietänyt, se oli toinen käsi paketissa, kun se meni treenaamaan yhdellä kädellä. Ja sit kun oli ne Helsingin kilpailut keväällä, niin se oli kauhea katsoa. Kun se veti siellä niiden maailmanmestareiden kanssa sitä autoa. Ja se lutviutui sillä tavalla niin kuin muut huomaamatta sinne salilla takaisin, että en mä niin kuin tajunnut, että se tapahtui niin äkkiä. 8 viikkoa siitä eteenpäin, kun mä olin sit päässyt harjoittelemaan, niin meni taas jo 150 ja nyt on taas jo liikkuu 250. Taas ollaan niin kuin aikataulussa. Tämä Kanadan kilpailu, mikä oli Montrealissa 16. lokakuuta, niin se ei varsinaisesti kulkenut maailman vahvin mieskilpailu nimellä, vaan se kulki kansainvälisesti voimakkain mies. Ai jaha. Ja se oli tarkoitus, että se on 2 miehen joukkuekilpailu. Me lähdettiin sinne Suonevedän Markun kanssa valtavin toivein ja kaikki oli tehty mitä pystyttiin. Me tehtiin monta kuukautta, me tehtiin niin kuin joka päivä valtavasti töitä. Kuitenkin siellä oli taas uusia liikkeitä, mitä me ei pystytty täällä tekemään, koska meillä ei ollut sponsoreja, mitkä olisi tehnyt meillä tämmöisiä välineitä, mitä siellä näitä liikkeihin tarvittiin. Ilkka on niin rauhallinen, että siitä ei edes tajua, että semmoiset kisat on olemassa. Se on ihan kuin semmoisessa jossain pleksilasi sisässä yksinässä. Mutta kyllä se koko ajan vastailee mulle kysymyksiä. Ja se ei näytä yhtään siltä, että se olisi hermostunut. Et mulla on enemmän varmaan kärpäsiä mahassa kuin Ilkkaa, mutta se tilanne sitten, kun lähdetään esimerkiksi kilpailupaikalle, niin sitten siellä se on ihan kuin se olisi joku vieras ihminen. Et vaikka se vastaileekin, niin se on niin, että mua niinku pelottaa se jotenkin. Ja kun mä en ole koskaan ollut näin lähellä Ilkkaa, tai tämmöisessä tilanteessa näin lähellä Ilkkaa niin kuin siellä nyt täällä Kanadassa, niin se tilanne, just kun mä sain sitä ammoniakkipulloa laittaa sen nenän alle, niin se oli jo mulla semmoinen kokemus, että mä niin tunsin ensimmäisen kerran tosiaan, että kui mahtava mies mulla on. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, le défi Martel 1985 est heureux de vous présenter ce soir au Forum de Montréal le championnat mondial des hommes forts. Accueillons de la Finlande Ilkka Nomisto et Markus Suonenvirta. Kilpailu alkoi 16. päivä. Siellä simuttis 8:30 aikaa illalla ja tää oli mun mielestä uutta just, mikä pisti mulla niin valtavasti silmään ja iski vähän tuonne sydänalaan, että kun siellä oli käyty kaikki nämä säännöt kilpailijoiden kannalta läpi ja sitten lähdettiin täältä pukusuojasta, niin kilpailijat toivotti jokaiselle hyvää menestystä ja ettei kukaan loukkaisi, vaan nähtäisi kilpailun jälkeen. Ja tunnelma oli semmoinen mukava, sydämellinen. Ei ollut minkäännäköistä kyräilemistä eikä mitään, vaan oli hieno fiilinki lähteä tekemään näitä liikkeitä. Jokainen oli niin kuin jokaisen takana. Tää oli mulle ihan uutta. Kilpailu alkoi kuule 25,5 kilon kiveen heitolla, joka heitettiin semmoiselta
1,5 metrin korkeudelta semmoiselta lavalta, niin heitettiin semmoisen santakasaan ja se oli tämmöinen kuularinki, mikä oli tehty tähän esityslavalle ja siinä kilpailija meni siihen ja säännöissä luki vaan, että ringissä täytyy pysytä. Mutta täällä kun mekin oltiin heitetty suoralta tämmöiseltä kentältä, niin se oli melkoinen kokemus, että sä kiipesit 1,5 metriä korkealla esiintymislavalla ja pyrit heittämään tämmöisen kivemurikan pään yli niin pitkällä kuin se menee. Mäkin ajattelin, että mä lennän päälleni siitä 2 kertaa, mitä se heittokerta oli. Mut kyllä se niin sit vaan sit loppujen lopuksi meni. Kiveheiton jälkeen sitten oli tämmönen erikoisrakenteinen jalkakyykkyteline, mitä en mä ollut sit koskaan kokeillut enkä ollut semmoisen rautapalkin alla, kun täällä kun me harjoiteltiin täällä M-klubin salilla, niin meillä oli suurin paino, mitä me pystyttiin ottamaan, oli 525 kiloa ja sen jälkeen voimanostotanko oli sitten jo niin luokalla, että ei se pysynyt seljässä. Kuitenkin täällä kilpailupaikalla alkupaino oli 650 kiloa, mikä täytyisi nostaa 5 senttiä ylös tämmöiset painot, mitkä roikkus tämän palkin päistä. Ja sen jälkeen sähköinen ajanotto tai tämmöinen merkkilaite ilmoitti, että se on 5 senttiä korkealla, sit sä sait pudottaa se alas. No sen jokainen ymmärtää, että kun sä lähdet tämmöistä kuollut painoa vastaan lykkäämään, niin siinä ei näe muuta kuin pohjan tähtiä tuolla silmissä ja hiukan tommosia palloja. Et siinä oli useammalla kaverilla niin pyörtyminen aika lähellä. Ja tämä Amerikan toinen edustaja, tämä Paul Seeri, niin se loukkasikin selkeästi niin pahasti, että en tiedä sitten, onko tänä päivänäkään ihan terve. Kolmas liike oli tämmönen erikoisvahvisteinen kottikärry. No mäkin olen kottikärry koko ikäni työntänyt ja siinä on ollut sementtiä ja kiveä ja kaikki. Mutta tässä oli vaan se ominaista, että tämän kottikärryn alkupaino oli 1200 kiloa. Ja se painomäärä oli sillä tavalla vielä kumpaankin aisaan tehty, että se ei ollut pyörän päällä, vaan se oli tosiaan kummankin olkavarren päällä oli 600 kiloa. Et sitä kun lähti työntämään se 5 metrin matka, mikä oli niinku säännöissä, niin siinä sai olla niinku 1 kosketus ja sit sai jatkaa vielä maaliin saakka ja sit laskettiin kuin nopeasti tahdissa sitä vielä. Jos se 2 kertaa kosketti, niin sulla oli se kilpailulaji niin ohitte. No minäkin lähdin sitä työntämään siinä sit niin normaalisti kottikärryyn. Mä ajattelin, että vahvat kädet ja äijä on koko ikäisesti työntänyt kottikärryyn, niin mikäs tässä, mut mä pääsin 1,5 metriä, niin nuri vasemmalla. No, minä suomalaisena tietysti siinä ajattelin, että ei se tähän lopu ja nappasin räpylät kiinni taas ja menin pikkasen matkaan ja nuri oikealla. Siihen kottikärryn työntö loppui ja mitattiin se matka, minkä mä pääsin ja siitä sai ne pisteet, mitä sai. Mut sen jokainen voi ymmärtää, että lyödään 1200 kiloa kottikärryä ja sanot menee, niin ei se mene, kun ei se ole mikään kumipyörä, mikä menee. No 4. liike oli 100 kilon säkki pistetään niskaan ja juostaan 200 metriä. Ja siitä otetaan aikaa sitten, että kuinka nopeasti sä pystyt sen ajallisesti suorittamaan. Ja se on pari kilpailua aina, että 2 miestä juoksee niin yhtä aikaa. No sit siinä oli vielä se, että se ei ollut ratakierros 200, vaan juostiin 50 metrin pätkinä. Ja hyvinhän se meni. Mä olin 4. juoksus, mutta kuitenkaan niin en mä pystynyt Katzmayerin aikaa lyömään. Että hän voitti sen säkijuoksun, koska hän on pelannut tässä 3 vuotta amerikkalaista jalkapalloa ja hän oli käännöksissään valtavan nopea. Puoliaika mulla oli nopeampi kuin hänellä, mutta loppuaika hän on ratkaiseva. 200 metriä, 50 metrin pätkissä, 100 kilo säkki selässä. Miten kauan siihen menee yhtä aikaa? No kuule, Katzmayer juoksi nyt 42 hiukan yli sen sekuntiin ja mulla meni 47 sekuntia. Et ei sitä niinku sillä tavalla kun lähtee sen kanssa menemään, niin ensimmäinen 50 metriä on mukava ja 100 metrin kohtaa tuntuu sit jo, että rupeaa joku paikka antamaan periksi ja 150 metrin kohdalla tuntuu, että ei pääse eteenpäin. Mut sitten on vielä 50 metriä jäljellä ja se täytyy tulla sit vaikka kontate, mut
kyllä ne sen jokainen loppuun saakka tuli. Toinen tuli paremmin, toinen huonommin. Näissä kilpailuissa on vaan nämä 4 lajia. Tämä onkin erikoiskilpailu sen takia, että tässä ei ole tämmöistä kestävyyspuolta laji muuta kuin tämä säkkijuoksu. Ja nyt kun on erikoistunut hiukan voimakestävyyteen, niin pikavoima on sen verran vähentynyt, että ehkä se oli osasyyntä, että näissä muutamissa lajeissa ei mennyt ihan putkeen. Miten ihmisen kroppa kestää? Sitä on moni ihmetellyt, että kuin se kestää, mutta ehkä se, niin kun sä suhtaudut siihen, että se on mahdollista sun viedä loppuun tämä kilpailu. Ja kyllä ihminen pystyy melkein kaikkeen, mihin se ryhtyy. Ei ehkä semmoista ole vielä semmoista tehtykään, että ihminen pystyy, jos se oikein kovin yrittää. Ihmisellä on valtavat voimavarat, kun se pystyy ne irrottamaan kropasta. Suurin osa näistä kilpailijoista, niin en mä tiedä mitä voimaa ne hakee ja kuin uskontoa siinä, mutta kuitenkin suurin osa pistää kädet ristiin ja niin kattelee ylöspäin. En tiedä katteleeko ne hallin kattoa tai mitä voimaa ne hakee. Kuitenkin ne suoritus, ne tekee sen rituaalista, ne lähtee lavalle. Mä olen semmonen, että mä en niin kuule mitään, kun mä lähden lavalle. Mä en näe tätä katsojakuntaa. Mä elän täysin niin omassa semmoisessa miljössäni. Ja sitten kun mä pääsen siihen lavalle, niin mulla on aina se mieliala kuitenkin, että mä haen kanssa jotain ulkopuolelta tulevaa voimaa ja sanon, että nyt mä tarvitsen apua. Se on ihan normaali, mikä tulee. En mä tiedä itsekään, että mä teen näin, mutta kuitenkin ne määrätyt sanat tulee mulla koko aika siihen mieleen. Ja silloin kun liikunta maksimisuorituksena on aina ne samat. Mulle seuraava kilpailu, mikä mulla on tähtäimessä ja on nyt jo aloitettu erikoistumaan näitä liikkeen varten, niin on Suomen vahvin mieskilpailu, mikä järjestetään 17. huhtikuuta 88 Kupittaa urheiluhallissa. Löytyykö sieltä nyt sitten sinun voittajansa? No sinne on tarkoitus tuottaa pari ulkomaalaista vierasta ja tämä toinen vieras on sit niin hyvä kuin maailmassa tällä hetkellä voi olla, että toivottavasti hän on terve silloin kun hän tulee ja toivottavasti meillä on siellä on kova yhteenotto, koska tarkoitus on, että hän ja minä kilpaillaan parikilpailuna siellä useampi ottelu. Sitten voi yleisö sanota, että ulkomaalainen oli parempi tai oli se suomalainen kuitenkin kova äijä. Mites kauan sä jatkat vielä? Nyt on ikää 43 vuotta. Vieläkö tulee 10 vuotta harrastunut kilpailutoimintaa? Sanotaan näin, että jatketaan kauas tuntemattomaan, niin ei voi sanota, että se on vuosi kerrallaan eikä 10 vuotta vaan. Jatketaan, jos terveys riittää, niin kauas tuntemattomaan vielä. Toivotaan, että terveyttä riittää. Eiköhän sitä riitä vielä sentään, kun näin säännöllistä elämää elää. Ja perhe ja tuttavat on kaikki mukana tässä. Eiköhän tässä pärjätä. Löytyykö tästä kaupungista yhtään ihmistä, joka sinut tuntien ei sanoisi, että se Ilkka on mukava mies? Kyllä, aina tietysti voi löytyä, että joku sanoo, että ei se ole mukava mies, mutta ehkä se ei tarkoita totta, jos se näin sanoo.